Moi vaan kaikille, meikäläinen on Master ja oikein paljon tervetuloa jälleen uuden Custom Mapin pelailuun. Ja nyt näin heti alussa mä haluan sanoa, mä en varmaan viime osassa ihan tarpeeksi selittänyt, että kaikille tulisi selväksi. Hunger Gamesia ja Attack of the B-teamia tulee vasta, kun mä saan mun oman koneen takaisin. Mä sanoin sen viimekskin ja mä sanon sen nyt uudestaan, sitä tulee heti, kun mä saan mun koneen takaisin. Että mikä nyt tämän mapin suunnitelmana on, tää on Herobrine's Mansion. Ja mä itse asiassa nopeasti käyn tekemään ihan jutun. Joo, niin, kuten mä sanoin. Joo, niin mikä tämän mapin suunnitelmana on, me heti sinä päivänä, kun mä saan mun oman koneen takaisin, tulee Hunger Games, ja sit tää mappi tullaan, tai ne jäljelle jääneet jaksot tullaan veteleen jotenkin niinku ihan tai siis mä tuun latailemaan ihan sattumaisin päivin. Mut sit tulee taas Attack of the B-teamia ja Hunger Gamesia säännöllisesti. Mutta jos mun kone ei ole tullut vielä, kun me saadaan tää mappi päätökseen, me aloitetaan tämän mapin se jatko-osa, eli Herobrine's Return. Ja jos mun kone on tullut ennen sitä, me tullaan se jossain vaiheessa pelailemaan, mutta ei varmaan siihen aikoihin, lähiaikoihin vielä. Mut sekin siis tulee tulemaan silloin joskus. Mutta nyt me voitais aloittaa tämä seikkailu. Ja tässä mä oon itse asiassa pelannut tän, eli tää toimii myös yksin. Ja let's begin. You are now playing on easy mode. Boss fight dummy tutorial test. Joo. Hei, mä olis ollut kiva saada noi kamat. Olis tuolla jossain jotain kamaa? Mä taisin missata jonkun chestin. When you kill the boss, it will drop a music disc. Ai ja, no ei tässä varmaan edes pidä olla mitään. Ja siis tähän toimii silleen, että aina bosseilta saa ton music diskin, minkä voi pistää tommoseen jukeboxiin ja sit se aukaisee niin kuin oven seuraavalla alueelle. Ja tää on itse asiassa yksi parhaita custom mappeja, mitä mä oon koskaan testannut. Vähän voitais laittaa noita master volumea pienemmälle. Joo. End of tutorial, press this button to start the adventure, grab the quest log. Joo, otetaan tämmönen messi. Kolme custom equipment settiä on saatavilla tässä mapissa. Ensimmäinen Tenaki-setti, kakkonen Angelic-setti. No, mua ärsyttää ihan huolella nämä, pistetään ihan hiljaiselle. Ja kolmantena Demonic-setti. Sitten saat Demonic-settiä bosseilta, kaupoista ja eliittihirviöiltä. Sitten varoitus, ne ovat vaikeita tappaa. Joo, ja tää oli nyt, joo, luin. Sitten. Ensimmäinen tehtävä. Pelasta Victoria hänen kaverinsa zombeilta. Sinä löydät heidät piileskelemästä pienestä talosta kartanon edestä. Okei, eli ekana täältä napataan vähän ruokaa ja swordeja. Voidaan pistää nämä näin. Pistään nämä swordit nyt väliajaksi, tai siis vähäksi aikaa tonne. Vaikka mä luulen, että mä en tunnu noita kaikkia tarvitsemaan. Mun FPS on vielä sen verran matala, että me voitais vähän pienentää sitä. Pistään tohon noin. Joo. Ja tuossa taas yksi syy siihen, että miksi mä en tällä koneella ala kuvaamaan Hunger Gamesia, niin yksinkertaisesti se, että tää ei oo tarpeeksi tehokas. Ja tosiaan mun Broidin kone. Miksi näillä on puskia näiden päissä? Nää vois olla vähän hienompia ihan vaan. No, en sit tiedä. Hei, nyt mulla ei kyllä kuulu äänet ollenkaan. Vähän pitää laittaa kovemmalle, nyt kun se musiikki loppu. Nyt mä toivon, että tekin kuulette. Tai tässä ei vaan ole ääniä tähän näin. Ei kun aini joo, totta. Totta, mä otin noi kauheat säätämistä. Mä otin nää hostile-kreaturit kokonaan pois. Nyt niitäkin kuuluu äänet. Joo. Mä vähän aikaa ihmettelin, mutta tosiaan. Kun siinä alussa oli se yksi zombi siellä niinku testinä, että onhan mä ladannut tän zombit päällä, niin se ärjy siinä, kun mä koitin, tai kun mä tein testinauhoitusta, niin mä siellä ajattelin ottaa sen aluksi pois päältä, niin siinä mä tietysti unohdin sen myös. Siellä näkyy Herobrinen kartano kaukana. Victor, auta meitä, muukalainen. Zombit ovat saartaneet meidät. Me olemme trapped. Jumissa, vankeina. Kaikkea hauskaa. Tapetaan nyt nämä zombit tästä. Mä toi, oi joku, sä kävit kovaa päällä. Pitää syödä tässä välissä. Mä en kauheasti tää resourcepäkin noista ruuista ja näistä tai ruuista ja elämäpalkeista tykkää. Ne on vähän hölmön näköiset. Ui, kuolkaa, kiitos. Kauheasti tippuu FPS. Nytkin kun mä tappelen näitä vastaan, niin mun FPS on näillä asetuksilla 30, että
Ei tää kyllä mitenkään liian hyvin pyöri. Jos sä nyt pysyt vaikka siellä. Sitten vielä viimeinen. Mä en oo varma, että oliks tuo talon sisään. Hei, kivimiekka. Kuinka hajalla se on? Tää on kyllä parempi. Eikö ei ookaan edes parempi. Otetaan kivimiekka mieluummin. Nää voidaan heittää tohon noin, ja heti kun me löydetään seuraava chesti, niin me tungetaan ne sinne. Kiitos, sankari. Ota miekkani minun varastosta, varastoarkusta. Me olemme liian heikkoja taistellaksemme. Selvä on, minäpä otan sen. No, ei me tuota näköjään tarvittukaan. Näitä me voidaan ottaa kaksi mukaan, joten nämä kaikki tunkea tänne chestiin. Your personal storage, tonne meidän ei tarvitse tunkea mitään, tää on vaan crafting table. Teiltä voi mun mielestä ostaa kaikkea hauskaa, mutta mulla ei tällä hetkellä ole. Ruokaa olisi ihan kivaa saada, sä taisit olla sen ruokamyyjä, joo. Mitäs kaikkea me saatais? Mä luulen, että mä lähden ostamaan nyt ruokaa heti alussa. Tässä kumminkin menee aika paljon ruokaa, niin jos me ostetaan vaikka näin paljon ruokaa, niin nyt sitä ainakin riittää. Sitten ne voi aina palata. Mut joo. Mitäs meidän questlogi sanoo seuraavaksi? Suuntaa kryptalle, mistä löydät luuranko kuninkaan. Tapa hänet, käytä hänen musiikkilevyensä jukeboksin. Kun olet valmis, tee varmaksi, Ebin suomennokset, että luuttaat kaikki kultanugetit. Victor voi vaihtaa niitä voimakkaisiin luutteihin. No me lähdetään tappamaan skeleton kuningasta, ja kryptahan on siis tuolla. Siitä tulee varmasti eeppinen taistelu. Mulla ei ole vieläkään mitään armoria. Ui, miten sulla on noin nopea? Ui juku. Se vaan niinku spurttaa mua kohti. Ne on varsin hienoja, näillä on tämmöset värjätyt armorit. Tos on ensimmäinen eliittimonsterimme. Varmaan tapetaan se jossain vaiheessa. Mut nää on vähän rasittavia tappaa, näissä menee niin kauan aikaa. Etenkin näissä. Et me voitais oikeastaan tehdä sen verran, että me nyt ekana jätetään teidät kaikki rauhaan, kuten näköjään kaikki haluatte tappaa, mut. Ja sitten me tapetaan teidät myöhemmin, ja nyt täällä on näitä skeletoneja, mistä mä en tykkää yhtään. Kuole. Pitää syödäkin. Onneksi tässä on kiivi. Meillä on itse asiassa sairaan helmetti. Me saatiin joltain. Me kuollaan tälle. Nyt sä et tapa meitä. Sähän et meitä tapa. No, loistavaa. Ja me spavnattiin ihan täältä. No, sille ei mahda mitään. Onneksi ne on tämmösiä kertaspavnaavia mobeja, ettei tarvitse montaa kertaa tappaa niitä. Mikä on ihan hyvä juttu. Tää näyttää niin hölmöltä pelkästään tää kypärä päässä. Mut sillä nyt ei maha mitään. Mikäköhän se skeletoni oli, mikä mut äsken tappaa? Mä haluan sen hoitaa heti ensiksi. Koska se on niin lovit ja siellähän sä. Sä oot ihan varma. No niin, yksi hitti olisit ollut, niin olisit kuollut. Teijät, me jätetään vielä rauhaan, kuten mä sanoin. Me juostaan suoraan tänne kryptalle. Koska mua ei vaan huvita tappaa näitä kaikkia. Siinä ei oo periaatteessa mitään järkeä. Au. Hei, oliks tossa chesti? Oli itse asiassa. Mitä sieltä löytyy? Regeneration pottu. Ok. Luuranko kuninkaan pitäisi olla täällä. Minä olen varma, että hän tietää enemmän Herobrinen aikomuksista. Ok. Te tappelette siellä keskenään. Mä sillä aikaa teen vähän tilaa tuohon mun potbaariin. Täällä mun Potion of Regenerationille. Sä kuolet siihen niin helposti, sut me saatiin. Ui, älä tule noin lähelle, kiitos. Nyt mä kuolen, joo, terve. Ai, en kuollutkaan. Bovi, yes, mä tykkään boveista. Sä nyt voisit me. Ai niin, se on zombi, millä on bovi ja sä et osaa käyttää sitä, niin. Ihan hyvä. Eikö sulla ole periaatteessa mitään, missä voisit tappaa. Sut me saatiin chestplate, pistää sen nopea päälle, ettei ihan niin paljon oteta damagea. Aikei se paljon auta. Kaksi tämmöstä bovit-zombia. Tuo on hauskaa, kun ne ei osaa käyttää näitä, niin sille ei ole mitään väliä. Sieltä tulee, terve. Mä kaatin taas, spawnaan lähelle. Kiitos. Nää on hyvät nämä checkpointit kyllä tässä. Nyt me tapetaan teijät, me voidaan saada teet jotain hyvää armoria. Miten teet tulee näin paljon täältä? Ei tää näin paljon teet pitäisi olla. No niin, sut me saatiin kaikkea hauskaa. Täältä tulee yksi tommonen nobot-zombia. Ei mun miekka kyllä vielä lähelläkään hajota. Voisitko sä nyt skeletoni mennä muualle vaikka? No, tapetaan teidät sitten teidän omilla aseilla. Ui, perhana. Ja nyt me ollaan täällä ja nyt me kuollaan ihan just. Oho, ei kuoltukaan. Me vähän aikaa ajattelin, että me selvittiin, mutta ei sitten. Ei sitten, takaisin vaan taisteluun. Sulta me saatiin tommonen hauska juttu. Voisitteko te nyt mennä muualle? Come on, susta ei tarvitse vielä välittää, sulla on sen verran huonoa kamaa. Nytten tapetaan sun kummiskin. Kun on kombo.
Ja mitäs kaikki hauska me saatiin. Me saatiin paljon ehjempi tommonen. Me saatiin myös ensantattu tommonen ja sieltä tulee nobot zombi. Onneksi noi kuolee helposti. Me saatiin Burser Resilience, mikä on luultavasti 8.5 damagea, 5 damagea, eli tuo on huomattavasti parempi. 3-15, joo, meillä on sama, mutta paljon ehjempi. Tän me voidaan heittää tänne. Pientä järjestelyä aina pitää olla. Nyt mä luulen, että me ollaan aika lailla valmiina. Täällä ei ollut mitään erityistä. Onkos näissä huoneissa mitään muuta chestejä? Hyvä ehjä kypärä. Vaikka meillä olikin melkein ehjä, niin silti. Siinä, oi, perhonen, sä piileskelit täällä. Toinen regeneration potion. Kiitos. Näitä tullaan siinä varmaan käyttämään vaan boss battleissa, ettei näitä oikein muuten tarvitse. Tässä on kaksi vipua, jos me käännetään nämä kummatkin tälleen. Täältä aukenee salaovi. Pelottavaa. Tää kohta oli mun muistaakseni melko paha. Noni, spavnatkaas. No, miten tää tehtiin? Pitikö sä niinku vaan käydä kummallakin puolella? Mun mielestä oli sillä. Ei toi ovi aukene. Tai ainakin pitäisi aueta. Ei se aukenekaan. What is this? Auttakaa. Ja mä tuhoon vahingossa nää kaikki. Sille, Skeleton King, wake up. You have visitors. Kuningas sanoo, mitä, mitä? Minä en nukkunut. Minä olin odottamassa. Herobrine, tapa heidät kaikki. Ei saa mua tappaa. Ui juku, nyt pitää päästä tänne, kun tää ovi aukesi. Älkää tulko perässä, kiitos. No niin, mitäs täällä on? Lisää skeletoneja. Nopeasti tapetaan nää. Sut me saatiin ehjemmät housut, vai saatiinko? Ei varmaankaan. Vai lensiks ne vaan tänne? Saatiinko me housuja? Saatiin, mutta ne on paljon huonommat, niin eiköhän me näitä käytetä. Ainakin vielä väliaikaisesti. Meillä on kohta fullit. Täällä vaan lisää skeletoneja, mutta täältä pääsee jonnekin. Täällä on vipu. Ai, pierhana. Me saatiin uusi miekka. Ai, mikäs mua? Miten täällä on näin paljon öljyitä? Kuolkaa sitten. Öljyt. Ne oli varmaan ihan niinku normisti spavnannut tänne. Jaa, no sä et ainakaan oo. Kuoles. Timanttisvordi. Dyson's Hope. Kyllä, kiitos. Pitäisikö tosta ovesta päästä niinku... Oi, prarhana. Kuole pois. Noin, kiitos. Tois menee jotkut rappuset ylöspäin. Täällähän oli paljon kamaa. Onks mulla... Nyt me voitais vähän luutta, tai siis niinku storata. Turhaa. No, jos sä nyt jätät vaikka mut rauhaan tässä niinku näin heti aluksi. Siellä on vaan lisää tulee. Sähän oli täskö mun se... Miten sä tulit mun sellistä? No, sitä ei kaikki tiedä. Mut joo. Turhaa. Aika lailla kaikki näistä on turhaa. Me voitais kyllä jättää yksi tommonen Borse Resilience meille. No, meillä on tossa yksi kokonainen ehjä, että... Oliks meillä ehjiä kenkiä? Ei. Tossa saadaan vähän paremmatkin. Mulla oli melkein ehjä chestplate. Sitä me ei tarvita. No joo. Aika lailla kaikki vaan pois. Meillä on tommonen bovi, että sinäkin voit mennä pois. Tässä varmaan aikalla. En heittänyt mitään mobiluuttia sinne. Pitääköhän meidän mennä? Tuolla on joku chesti, tutkitaan sen ensin. Ja itse asiassa mä muistelisin, että tää pitikin mennä tänne. Joo. Tuolla ei mitään ollut. Tää on vähän kun mä oon pelannut tän kerran jo, mutta siitä on jonkun verran aikaa kumminkin. En mä ihan kaikkea tästä muista. Tää oli järsyttävä kohta, mikä nyt seuraavaksi tulee. Voinko mä rikkoon? Nää mä rikoon kyllä. Pimeys vie sinut. What? Eikä vie. Pimeys ei todellakaan vie minua. Minä vien pimeyden. Minne pitäis mennä? Tää on kiva, kun tässä ei näe mitään. Täällä on tämmönen Endermani. Kiitos tosi paljon. Mä arvostan tota. Mä voinko spavnata ainakin lähelle? Voin, kiitos. Jos me tällä kertaa vaikka päästäis tää. Tää on vähän kuin tässä ei... Se on kyllä, mä tiedän, että se kuuluu tähän, että täällä ei näe mitään, mutta se voi olla välillä vähän rasittavaa. Ja esim. Se, että ei voi sprintata, on vähän hölmöä. Ei kun hei, tosta meni. Jatku vielä. Pitääköhän se mennä tänne? Joo, noni. Päästiin se kohta lävitte. Nyt! Meidän ensimmäinen boss fight. Tästä tulee mielenkiintoista. Mulla on kaikki mun potionit valmiina. Skeleton King. Special ability. Minus.
Tervetuloa minun valtakuntaani. Voisitko kiitos kuolla? Toi ei oo kovin kiltisti toivotettu ja sä oot vissiin sit se... Mä tappelen sua vasta arrovel, koska säkin käytät povia. Tai no sen verran mitä mulla on noita arvet. Ja mä en välitä noista sun apureista vielä. Mä välitän niistä sitten jossain vaiheessa. Apurit, auttakaa minua. Ei ne auta sua. Sä oot kuolema. Sä oot kuollut. Kohta. Heti kun mä oon tappanut sut. Vedetään sit tämmönen regeneration pottu tästä nopeesti ja... Siin mennään päälle. Hakkaa päälle pohjan poika, eiku mitä se meni. Voisitko sä kiitos kuolla sieltä? Mä en tykkää susta. Et nyt spavnaa lisää niitä sun kääpiöitä. Seks sä tajuu, että sä oot nössö, kun sä et viitti tapella ja sitten. Ja mä kuolen. Terve. No, onneksi mä spavnataan heti takaisin. Sinne meni meidän regeneration. Ja mä en voi lyödä sua, tässä on taas tää kiva bugi. Laita taas maailma uudestaan. Sitten tapetaan sut. Kuolee. Toi knockback on vähän retardi. Kauan saa joita elää vielä. Se on, no, mä en näköjään aikonut elää kauempaa. Jos sä nyt vaikka ystävällisesti sitten vaan kuolisit. Mä vaan tapan tän. Siis mä en niinku välitä edes noisten kääpiöistä, ne on aivan sama, että tapaks mä ne nyt vai koska. Koska nyt tää jätkä kuolee. Tai no, en tiedä, että onko se edes jätkä, mutta kyllä jättäkää, mutta rauhaan. Mä haluan tappaa tän hepun. Taas. Tässä on aina kun kuolee, niin välillä tulee, että ei voi lyödä näitä, niin... Sitten se pitää fiksata. Lataamalla maailma uudestaan. Nyt mä voin ampua sua taas. Chillisti. Menkää nyt muualle. Come on. Älä tapa mua ykkösesti. Kuole, kuole, please. Ärge! Nyt sä oot siinä. Krita, ei sitten. Ei sitten. Jos sä et halua, niin mikäs siinä sitten? Jos sä jäisit kivasti sinne kopvepeihin, just niinku sä jäitkin, niin se olisi varsin mukava. Ja sitten sä lopettaisit sen hullun knockbackin tossa sun bovissas ja käskisit sun kääpiöiden jättää mua rauhaa ja, mut rauhaa ja et tappais mua 10 kertaa. Mitä se on vieläkään kuollu? Ei, anna mun miakka takas. Kiitos. Onneksi ketään noista ei ottanut sitä. Nyt tää on hieman ärsyttävää, mä en nauti. Jes, se kuoli. Niin kuolen mäkin, koska mä en voi lyödä kovveveistä. Mutta, nyt! Se on kuollut. Ja taas! Mä tiedän kuinka rasittavaa toi on, mutta... Sille ei oo aina maha mitään. Nyt sä kuolit. Sanoks et chatti mitä? No mä en tiedä, että sanoks et chatti edes mitä. En mä usko, että se mitään sano. Mutta nyt... Droppasko se sen... Droppas. Se ei myös Golden Helmetin, mut me ei tehdä sillä mitään. Nyt me pistetään tämä tänne. Sinä tapoit Skeleton kuninkaan. Vaikuttavaa. Minä arvailen. Kyllä se on kuule vaikuttavaa. Se oli aika vaikea tehtävä. Me taidettiin... Tossa noin kaikki kultanuket, että oli mitä muuta. Me saatiin Potion of Healing. Ja Nyzas Bovi. Ok. Sekä myös ehjät nämä. Hypixel's Penance. Hypixel on tän mapin tekijä. Niin joo. Hauskaa. Ja miten he sanoo... Mennäänpäs nyt tän kartanon sisälle. Ennen kuin Engangan Herobraini ja hänen apureitas, minun kannattaa etsiä ympäriltäni upgradeja ylösnostamuksia ja käväistä kaupassa. No senpä minä teen. Nyt ensiksi tänne. You safety teleported outside the crypt. Onks sä elite monsteri? Sä saatat olla elite monsteri. Voisitko sä ottaa mun critical hitit ja kuolla? Kiitos, mitä me saatiin. Jumlus maitti. Tää meidän vanha alkaa olla vähän rikki, niin mä kyllä ilomielin vaihdan sen. Nyt me voidaan käydä shopissa katsomassa, mitä me saadaan 2 kultanugetilla. Mä uskon, että ei paljoa mitään. No eiköhän nyt jotain. Sitten sen jälkeen me lähdetään kartanon sisälle. Mä voisin itse asiassa toglata tän downfallin. Hetkunen. Koska se madaltaa mun FPS vain sen takia. Nyt se sitten nousee. Sitten se on huomattavasti mukavampaa pelata. Noniin, katos. Heti nousu. Ja sitten me ei saada vielä mitään näistä. Okei. Saadaanko me jotain hauskaa sulta? Me saatais Berserking Potion, mikä voisi olla ihan hyvä. Sen takia mä nyt ajattelen ainakin yhden ostaa tommosen. Noniin. Meillä on semmonenkin. Sitten mitäs muuta? Ei me varmaan ruokaa voitais ostaa. Ei näillä muutakaan tee, niin ostetaan nyt se kaikilla. Ja luilla saadaanko me mitään? Me oltais saatu myös näitä potioneita. Luilla me saadaan itse asiassa potioneita.